Saku Koivu, Gatorade Centerin pihalla ollaan täällä Turussa. Tuosta on pelaajien sisäänkäynti. Siitä on joku kerta sullakin tullut mentyä. Siitä on menty ihan sanotaanko riittävän monta kertaa. Ja nyt viime aikoina vähän vähemmän. Ja ei tiedä, kyllähän tää nyt laittaa kassin pohjalta nää hikipehkä päälle, kun on muutama 4-5 vuoteen ollut, niin tuttu tunne. Ja mies näyttää olevan edelleen jäätävässä kunnossa, vaikka sitä jo aikaa, kun ura lopettanut. Mitä tulee nykyään vielä urheilua? Kyllä se on sellaista niin kuin keskiään pitkää kävelyä ja vähän hölkkää ja pienten painojen kuntopiiriä. Ja sitten vähän padelia ja tennistä, mailapelejä siinä mukana. Niin sellaista, sanotaanko sopivan rennolla asenteella, mutta kuitenkin silleen suht systemaattista koittaa pysyä liikkeessä aina mitä pystyy. Tuleeko käytyä Tepsin junnujen kanssa aamujäillä vielä? Viime vuonna oltiin vielä ihan niin kuin 2-3 kertaa viikossa oltiin poikien kanssa ja nyt katsotaan, kun taas kaudet lähtee liikkeelle, että ehkä vähän vähemmän siellä jään puolella, mutta kuitenkin toiminnassa mukana. Tuossa hetki sitten tapasitte sun vanhan tutkaparin kanssa, lämmin halaus siinä Jere Lehtisen kanssa ja molemmilla suun pielet ylöspäin totta kai. Minkälaisia muistoja on Jeren kanssa aikoinaan Tepsissä, kun pelasit samassa kentässä? No tietysti Jeren kanssa niin muistoja niin monilta vuosilta on Tepsin paidasta ja maajoukkueen paidasta ja nyt uran jälkeen ollaan oltu vielä sitten maajoukkueen toiminnassa mukana, Jere varsinkin isossa roolissa GM:nä. Mutta on tällaiset tapahtumat, kokoontumiset, mitä aika harvoin kuitenkin päästään nauttimaan, niin tällaisten päivien aikana aina sitten miettii ja muistelee niitä Tepsinkin hetkiä. Niin kuin silloin sanoit, että tuosta ovesta niin Jeren kanssa sitä muutama kerta aika väsyneenä on kävelty välillä sisään ja välillä ulos. Mutta kyllä ne muistot on tosi mahtavat ja ne ystävyydet, mitä sitten niiltä vuosilta on jäänyt. Joo, mulla oli aikaisemmin tänne jo Jantunen haastattelussa, niin se oli 93-94 kaudella oli teillä siinä kolmantena lenkkinä. Ja voitti maalikuninkuuden ja sitten oli Summanen seuraavalla kaudella. Kyllä joo, että se on niinku siihen aikaan, ja tietysti aina niinku itselle ollut niinku onni on päässyt pelaamaan loistavien pelimiesten kanssa. Just niin kuin sanoit, niin silloin Jarnan ja Jeren kanssa oltiin tosi nuoria poikia, kun tänne tultiin. Sitten Rami tuli Jarnan tilalle sitten siihen viimeisen vuoteen. Silloin viimeinen vuosi sitten päättyi mestaruuteista ja ne oltiin finaalissa. Siinä iässä ja siihen kohtaan niin ei osannut riittävästi vielä arvostaakaan niitä, että miten pitkälle päästiin ja miten sitä menestystä tuli. Mutta niistä on mahtavia muistoja. Kyllä. Millä mielellä katselet tänä päivänä sitten näitä, kun täälläkin paljon on näitä Tepsin nykyisiä tähtiä, tulevia tähtiä, nykyisiä tähtiä. On Pärssisen Juusoa ja Kakkoa ja Rantasta ja Lehkosta, muun muassa Stanley Cup-voittajat, niin aika paljon tulee täältä huippupelaajia. On nyt tullut jo, että on sanotaan, että meillä on niin lahjakkaita nuoria ollut paljon, ketkä on ollut valmiit tekemään töitä ja seura on sitten antanut myös mahdollisuuden sinne luonut ympäristö, missä voi halutessaan kehittyä. Itse oman uran jälkeen nyt on tässä viimeiset 5-6 vuotta päässyt vähän lähemmältä seuraa ja katsomaan niin näiden nuorten poikien kehittymistä. Pärssiset ja Kakot ja pojat, kun sanotaan siellä CB-junnuista, kun ensimmäisen kerran nähnyt sen kehityksen, miten se on ollut kovaa työtä. Ei se aina ole niin helppoa, niin pitää muistaa se pitkäjänteisyys ja kovan työn kautta ja mahdollisuuksien kautta, niin pojat on itse lunastanut sen paikkansa ja se on ollut upeaa nähdä sitä kehittymistä ja kasvua ja nyt täytyy toivoa sitten, että monet on lähdössä koittamaan ja hakemaan paikkaa NHL:stä, että sama tahti jatkuu siellä. Kyllä. Mitä nämä sanoo tämmöisille junnuille esimerkiksi, jos ne katsoo tätä ja joillekin on tosiaan se tie on helppo. Mennään niin kuin heittämällä kaikki juniorisarjat läpi, pelataan vähän vanhemmissa ikäluokissa ja toisilla taas sitten tulee välillä taantumaa ja vähän murrosikä eri vaiheessa, niin just tuo pitkä täntöisyys, mitä äsken sanoit, niin onko muuta niin, jotakin? Kyllä se on sellainen, että jokaisen polku ja jokaisen tarina erilainen ja niitä ei pysty niinku pakottamaan eikä niitä pysty nopeuttamaan. Ehkä vähän liiankin usein meillä julkisuudessa niin aina niinku kiinnitä huomiota vaan niihin, kun menee tavallaan ilman mitään ongelmia ja ottaa 2-3 vuotta vanhempia kiinni. Se on harvinaista ja mieluummin näkisi tarinoita enemmän niistä, kun on vaikeuksien kautta, loukkaantumisten kautta tai myöhäisen murrosien kautta tavallaan tullut sitten sieltä vähän niinku takaporttien kautta. Niin niitä esimerkkejä pitäisi saada lisää sinne lehtien palstoille. Mutta ennen kaikkea kova työ, ennen kaikkea se pitkäjänteisyys, niin sitä kautta se työ palkitaan. Ja varmasti sitten jos niin kun ansaitsee ja on intohimoa ja on rakkautta sitä lajia kohtaan, niin kyllä se ura tai ne pelit sitten sieltä aukeaa. Esimerkiksi U16, U18 vaiheessa, jos ei ykkösjoukkueesta paikka auki, että mennään akatemiaan, niin ei missään vaiheessa kannata periksi antaa vaan. Niin, no siis ei missään nimessä saa antaa periksi, mutta se on äärettömän helppo aina sanoa sivusta, että älä menetä sitä motivaatiota kyllä tai paloa siihen lajia kohtaan. Mutta just näillä hetkillä niin se seuran
tuki, valmentajien tuki, niin se on aina sitten niin kuin kultaakin kalliimpi, että niillä vaikeilla hetkillä, ja varsinkin kun se tavallaan nuori tyttö ja nuori mies, kun ne sieltä kasvaa kohti aikuisuutta, niin silloinhan sitä, niin kuin sitä elämän ohjetta, elämän niin kuin tukea kaivataan, ja silloin niin kuin sanoin, niin seuran toimihenkilöt ja valmentajat on tosi isossa roolissa. Kyllä. Tämmöinen tapahtuma, alumnitapahtuma täällä tosiaan hyvä asian puolesta, rahaa kerätään. Onko kyllä Tievosa ketjukaverit sulla, että kenen kanssa pelaa? Ei ole vielä tietoa, katsotaan, että mitä sieltä tulee, mutta niin uskon, että kyllä se ihan kenttä löydetään koko. Ja Anaheimin näyttää olevan tuolla alusta. Saa katsotaan 4-5 vuotta, on tullut kassin pohjalla, ja nyt se löytyy vielä sieltä. Kiitos Saku ja tsemppiä, kiitos.